treenipäivyrin kolmas osa ja tällä kertaa kierron toinen penkkireeni, joka on siis kapea penkki ja tällä kertaa tehdään pikkusen raskaammalla rauvalla ja lyhyempiä sarjoja, eli ihan puhasta voimareeniä. Sarjin pituudet on 5 tai 13 ja settejä yhteensä tuli 11 työsarjaa ja siihen kun lisätään vielä lämmittelyt, niin varmaan joku 15 settiä penkkiä. Pääsarjat oli 3x5 102,5 ja sitten 3x3 112,5. Siinä on 2,5 kilon korotus edelliseen. Rauta tuntui sopivalle tähän treeniin, että vähempi olisi ollut sitten oikeastaan huonompi. Sitten pääsarjojen jälkeen 5 settiä kuolleesta kulmasta 80 kilolla pysäytyksestä, eli sen pari senttiä jätiin rintaa. Videosta ei varmaan erota sitä, mutta se ei tosiaan ihan rintaan koske, että sinne jää se suunnilleen 2 senttiä sitten väliin. Kuolleesta kulmasta kanssa rauta tuntui aika kevyelle, että se ei niinkään tuottanut sitten tuskaa. Olisi voinut laittaa vaikka kympinkin enemmän noihin sarjoihin. Penkin jälkeen sitten apuliikkeenä on selkäliikkeitä, kuten edellisessä videossa mainitsin. Ja tällä kertaa ylätalia ja alatalia superi. Ylätaliassa rautaa jonkin verran enemmän kuin normaalisti. Pikkusen huijaamalla vähän saisi selkään tuntumaan sitten siitä isommasta romusta välillä. Ja alataljaan tein sitten taas vähän hallitummin. Näitä tuli kanssa useita sarjoja, 4 tai 5. Ja sitten venyttelyt vielä loppuun. Tämän treenin jälkeen sitten taisi alkaakin kevyt viikko. Eli kevyellä viikolla sitten ei ole mitään mainittavia treenejä.